Moi, tää on Yle Mix. Onko sun joskus semmoinen olo, että väsyttää koko ajan? Tai että ahdistaa ja stressaa, mutta ei välttämättä edes osaa sanoa, että mistä se johtuu? Mä voin kertoa, että et sä oot todellakaan yksin. Nimittäin ihan kaikilla meistä on joskus huonompia päiviä tai jopa pidempiä ajanjaksoja, kun tuntuu, että kaikki on pielessä ja mieli on maassa. Ja varsinkin nyt, kun eletään koronan takia poikkeusoloissa. Mut mistä se oikein johtuu, että on ihan poikki jo esimerkiksi koulupäivän jälkeen? Mä kävin juttelemassa Keravalla Päivänaakson koulun oppilaiden kanssa. Ja ne kertoo, että jo pelkkä harrastaminen ja koulupäivät voi viedä voimat. Mun harrastukset kestää tosi kauan ja mulla on pitkä matka kotiin, niin koulupäivä ja treenien välissä on sellainen tunne, että mulla on jo yhtään aikaa ja mulla on tosi kiire sinne treeneihin. Ja silloin tulee semmoinen, että nyt ei jaksa. No kyllä se silleen jotenkin vaikuttaa, että rupeaa tulemaan silleen tosi väsy, kun näyttää, että on pimeetä ja tällainen. Vaikka kello olisi vaikka 5, niin täällä on tosi pilkkopimeetä. Ja... No joskus on semmoinen, kun tulee pitkän koulupäivä, 7 tunnin päivän jälkeen koulusta, sit mä en niin oikeasti jaksa tehdä mitään muuta kuin istu sohvalla. Välillä mun on vaikea nukahtaa, kun mä oon niin väsynyt ja mä usein en jaksa välillä keskittyä heti aamusta. Ei oikein maistu ruoka tai sit vaan ei oikein huvita tehdä mitään, että on vaan sisällä ja lököttelee siellä. Tätä videoa varten mä juttelin yhden koulupsykologin kanssa. Ja se kertoi, että varsinkin ahdistuneita on ollut aikaisempaa enemmän, jonka takia sitten myös koulupsykologille on joutunut ehkä jonottaa vähän pidempään. Mutta ne on sua varten siellä, jossa tartteet apua. Mä tapasin Miguel Reyesin, joka työskentelee auttavassa chatissa, jonka nimi on Sekasin. Ja Miguel kertoi mulle, mitä pitää tehdä, jos huomaa, että on itse tosi loppu tai että joku kaveri tai läheinen on uupunut. Melkein aina sanon, että puhu, puhu ja puhu. Se on kaikista vaikeeta, mutta toisaalta se, että sä pulpautat sen pahan olon, se voi olla kaveri, se voi olla vanhempi, opettaja. Sekasin chat on tämmönen anonyymi palvelu, johon sä voit tulla kaikkeen sun mieleen liittyvissä kysymyksissä, huolissa ja murheissa. Ajatuksella, että me ei tiedetä, kuka siellä on, jos et sä kerro, etkä halu kertoa, ja sun ei tarvikaan kertoa, mutta sä saat sen murhees pulpautettua. Tietysti aina on parempi, jos se menee vaikka aikuiselle, jonka sä koet turvalliseksi, että se tietää siitä sun ahdistuksesta. Sä voit kirjoittaa paperille, kunhan sä jotenkin tuot ilmi, että nyt mulla on paha olo. Sä sanot sen vaikka illallispöydästä. Se voi olla ihan näin yksinkertaista. No, miten sitten, jos huomaa, että kaverilla ei ole kaikki ok, niin miten tämmöisessä tilanteessa tulisi toimia? No se on aina haastavaa tietysti, kun kaverista on huolta, niin, ja sit se toinen puoli toisen puolesta ei oikein kaikkea voi tehdä, mutta voihan sitä ottaa sen ihan niin kuin puheeksi, että hei, mä oon susta huolissani. Kiusatuksi joutuminen voi olla yksi syy sille, miksi mieli on maassa. Ja se kiusaajakin saattaa purkaa omaa pahaa oloaan muita kiusaamalla. Mä soitin tubettaja Pakpalle ja me juteltiin siitä, miten Pakpan kiusatuksi joutuminen vaikutti sen jaksamiseen ja mielialaan. Kyllähän se niinku latistaa jaksamista, että tulee niinku tosi semmoinen, kun on niinku niin negatiivinen olo koko ajan. Ja sitten ajattelee itsestänsä kauhean negatiivisesti, kun niinku kiusataan, tulee semmoinen riittämätön, mitätön olo. Niin sehän saattaa niinku pahimmillaan vaikka masentaa ihmisen, että ei siitä niinku ainakaan mitään positiivista tule missään nimessä. Että. Millä tavalla sua kiusattiin? Mä olin silloin ala-asteella ja potilaan nelosluokalla, että mä olin tosi nuori. Ja koulussa niinku oli silleen, että vähän niinku saattoi olla jotain sellaista härnäämistä, mutta sitten niinku kotimatkoilla. Se on yksi semmoista, että niinku kisko mun hiuksia ja vaatteita ja sylki jopa päälle. Syitä pahaan oloon on siis todella monia. Ja on tärkeä muistaa, että niitä syitä ei ikinä laiteta tärkeysjärjestykseen, vaan ihan jokaisella on oikeus puhua niistä fiiliksistä, riippumatta siitä, johtuuko se paha olo tai väsymys esimerkiksi harrastuksista tai jostain ihan muusta. Mutta hyvä uutinen on, että näihin kaikkiin oloihin saa apua. Nythän on tosi mahtavaa, kun on niinku toi apu-chat, missä voi niinku puhu kaikesta niin kuin anonyyminä jollekin, joka kuuntelee. Ei ole olemassa sellaista, että nyt mua ahdistaa. Että ahdistaako mua nyt tarpeeksi paljon, että mä voin esimerkiksi tulla Sekasin chattiin. Vaan jos tuntuu, että nyt tämä päivä on semmoinen, että nyt ahdistaa, niin tervetuloa. Että aina kannattaa puhua kuitenkin siitä. Usein jos mä oon yksin,
niin mä esimerkiksi mä tykkään kirjoittaa tosi paljon tarinoita. Et se jotenkin niinku, se niinku, jos saa kirjoitettua paperille sen homman, niin se jotenkin auttaa mua enemmän. Yleensä mä vaan luen ja sitten kuuntelen musiikki. Ulkona on kiva, kun on tämmönen nyt syksy ja lehdet tippuu puista. Yritän vaan keksiä jotain hauskaa itselleni. Treenit ja kaverit ja sit vaan vaikka mun perheen kanssa tai ihan vapaa-aikaa. Mä laitan nyt tähän ruutuun ne paikat, mistä sä ainakin saat keskusteluapua. Pakpa suositteli apu-chattia ja sekasin chatti on toinen. Ja tässä on myös pari auttavaa puhelinnumeroa. Ota rohkeasti yhteyttä, jos sua vähänkään mietityttää joku asia jaksamiseen tai mieleen liittyen. Mut kiitos kun katsoit tän videon, muista tykätä tästä videosta ja jos et saa vieläkään tilannut meidän kanavaa, niin tee se nyt. Me nähdään taas ensi videolla, moi moi!